olisi nyt tällä kertaa sitten tarkoituksena ratsastella tyyneillä. Katsokaa, tämä on niinku tiimalasista hiekkaa. Näin. Etteikö lähdetä kokeilemaan? Hanskat on vähän entiset ja housun persmustaa tuli heti pieni. Joo. Ja muuten kaikki ok, kaikki. No vähän tällaista. Se on pieni. Katujottumaan pitää olla. Bebopalula, she's my baby. Bebopalula, I don't mean maybe. Bebopalula, she is my baby dam. Joo, eli nyt mä esittelen teille tämän meidän uusimman viritelmän. Vähän joskus huomasitte ehkä, että pääsi se pohja kulumaan. Nyt ei kulu. Tässähän on. Hyvä Jarno! Hyvä! Jarno! Yes! Tää on siis ihan kato 6 millin rautaa täällä alustassa, että nyt kyllä niin mennään lujaa. Ja tää on meidän kaistapää, tuolla pistää kenkiä jalkaan, niin hieman painaa kyllä, mutta ei se kato menoa haittaa. Ja Kukas sen on tehnyt? no tämähän on kato Extreme Dudesonit. Siis tää on ihan omaa tuotantoa, että nää tulee tuohon kauden 2002-2003 talven mallistoon tulee nämä. Nää ei aivan niinku tähän ensi kauteen nyt kerkee. Joo, ainakin on kanteesta erottamisen vai? Jos niinku hyviä puolia. Tää on tää vähän kovempi Jannu täällä näin, niin kaistapää nyt päästä. Kuka? Niin justiin, kuka on? Kerrankin on hiljaa. Tää ei ikinä liiku mihinkään. Mä pellyin vähän tätä salista. Onko tää pitää niin? No niin, moikka!